Hei, hyvä asiakasento. Kunnon happia tuota sen niskaa. Hyvä. Sieltä vaan rauhas. Happi. Ja ylös. Ja lähtee. Hyvä. No niin vaan. Hieros sen kunnon sinne selkään. Hyvä. Okei, hyvä. No niin, ihan rauhassa. Sitten hyvä asento. Jaat oikeisiin paikkoihin. Noin just. Sitten rauhoitat sen. Ja sit vedät hyvä happea. Just noin, hyvä. Hyvä. No niin. Rauhaa. Noin täyteen vaan ja sit lähtee. Ja lantio pidä. Hyvä!